Taas on kvartaali puksutettu eteenpäin, maailma makaa taas aika erilaisessa asennossa kuin viimeksi. Katsotaan, mitä Titanit on mieltä tämän hetken markkinatilanteesta. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tervetuloa taas Titanien taiston pariin. Täällä me 4 ihmetellään markkinoita ja katsotaan, että miten erityyppiset sijoittajat pärjää erilaisissa markkinatilanteissa. Meillä on täällä Jukka Lepikkö, hän edustaa treidaajia, Jukka Oksaharju, hän edustaa osakepoimintaa ja sitten on Martin Paasi, vanha kunnon indeksimies. Ja tässä kun on näkyvillä nämä tulokset, mitä on tässä tämän muutaman vuoden aikana saavutettu näillä erityyppisillä salkuilla, niin Lepikkö edelleen suvereenisti kärjessä koko kilpailun osalta. Tämänkin vuoden osalta, niin jos en ihan väärin muista, niin sä olit vähän takamatkalla toista Jukkaa ja Martini. Mitäs täällä on, Lepikkö, sun salkus oikein käynyt, että sä oot taas kirjannut itse tuohon kärkipaikalle tämän vuoden tuottojen osalta? Joo, tässä on ihmeitä tapahtunut taas viimeisen 3 kuukauden aikana, ja tosiaankin toi oma tämän vuoden tuotto on tuplaantunut sieltä 3 kuukauden takaa, ja se on oikeastaan selittyy sillä, että on onnistunut poiminnoissa osakkeiden suhteen, mutta myös sitten markkinaliikkeiden ennustamisessa. Ja me käytiin tarkemmin pikkasen mun sijoitustrategiaa läpi tuossa Traders Club-jaksossa 195, joka ilmestyi tuossa viime viikolla. Ja jos haluaa tutustua tarkemmin siihen mun sijoitustrategiaan, niin kannattaa katsoa se jakso, mutta ihan jos nopeasti mä summaan sitä, niin mulla on erilaisia strategioita, joista osa on seuraa markkinaa, ja osa on sitten semmoisia, jotka ei niinkään korreloi markkinan kanssa. Eli mulla on oikeastaan 5 tapaa, millä mä teen kauppaa tuossa salkussa. Eli ensimmäinen on ihan markkinasuunnan ennustaminen, eli indekseen veivaaminen, ylöspäin, alaspäin, ne on yleensä parista päivästä, pari viikkoon ne näkemykset. Sitten on ne osakkeet, jotka korreloi markkinan kanssa, eli ne isoimmat osakkeet, mitkä on indekseissä mukana. Ja siinä yhdistetään sitä, että mikä se markkinanäkemys on, mutta haetaan sitten sieltä niistä osakkeista semmoisia suhteellisesti vahvoja osakkeita tai semmoisia, jotka on tärkeillä teknisillä tasoilla, ja sen takia voi olla jopa parempia pikkejä kuin markkina. Ja sitten on kolmantena osakkeet, mitkä ei korreloi markkinan kanssa, esimerkiksi uraanilaput, mitä Tuomaksella on salkku täynnä, ja mulla oli tässä viimeisten kuukausien aikana myös joku uraanitreidi tuossa, eli ne osakkeet menee ihan eri suuntaan, mihin markkina menee, vaikka markkinat on selkeästi tullut alaspäin tässä viimeisten kuukausien aikana, niin uraanilaput on selkeästi mennyt ylöspäin. Ja sitten 4. pointtina tämmöiset erikoistilanteet, eli esimerkiksi vaikka toi mandaattumin irtaantuminen tuosta Samposta, se aiheutti pienen erikoistilanteen, jossa tietyt rahastot joutui myymään, jotka oli sijoittanut indeksissä olevaan Sampoon, ja kun mandaattum ei ole siinä indeksissä, niin ne oli pakotettuja myymään ensimmäisten kaupankäyntipäivien aikana pois mandaattumia, mikä paino ehkä tarpeettomastikin kurssia alaspäin, ja sen jälkeen se pomppasi, kun se myyntipaine oli ohi. Samantyyppinen tilanne esimerkiksi vaikka Teslaa, mä olin shorttina ennen viimeistä osaria, koska mulla oli vahva näkemys, että se Tesla tulee pettämään odotukset siinä osarissa, ja se osarinäkemys oli ihan oikein. Ja sitten vielä viimeisenä ihan päivätreidit, eli semmoiset treidit, mitä ei muutamaa tuntia pidempään pidä salkussa. Ja näitä kaikkia eri tapoja, kun yhdistelee ja niin kun jatkuvasti tekee näiden eri strategioiden mukaisia treidejä, niin silloin on tullut ihan hyviä lopputuloksia nyt tuossa salkusta, niin kuin näkee, että ei ole vielä yhtään tappiollista vuotta tullut, ja ihan mukavasti 2-numeroisia tuottoja joka vuosi on tarjonnut tämän tyyppinen lähestyminen markkinaan. No miten sitten kakkossijalla lepäilevä Jukka Oksaharju? Sä oot siinä ihan näppärästi kanssa hyvin myös viitannut Helsingin pörssin ja SP500-indeksin, mitkä on laitettu nyt vähän niin kuin jäniksinä tähän taulukkoon mukaan, niin sä et ole ainakaan nyt muistaakseni ihan hirveästi kyllä veivailu siellä, ainakaan niin paljon kuin tämä toinen Jukka, mutta onko nämä osakevalinnat nyt sitten ollut vaan niin kuin ihan ehdottoman hyviä vai mitä tässä on oikein käynyt? No joo, meillä on tässä Titaneissa nyt harvinainen vuosi käynyt, että jokainen salkku on käytännössä pääindeksejä edellä. Mun salkku tosiaan perustuu osakepoimintaan ja ehkä ennen kaikkea arvosijoittamisen menetelmiin. Tämä on aikamoinen sillisalaatti, on vanhan liiton yhtiötä, uuden liiton yhtiötä, on jenkkifirmaa ja suomalaista, on tuossa ruotsalainenkin firma mukana. Ajatuksena on ollut silloin, kun salkkua on rakennettu se, että
näiden yhtiöiden pitää olla aliarvostettuja jollain fundamenttiperusteella, eli joko suhteessa nykyomaisuuteensa, nykyiseen tulokseensa tai kannattavaan kasvunäkymäänsä. Totta kai näkymät ja tulokset vaihtuu ajan mittaan, mutta silloin kun salkkua on muodostettu, niin oma näkemys on ollut erilainen kuin markkinassa, että näissä yhtiöissä olisi piillyt jokin arvo. No niin kuin nähdään, niin joka toinen, tai no ehkä joka kolmas, niin näkemys on mennyt metsään, ehkä valtaosa mennyt oikein. Tämä vuosi on ollut tosi tapahtumarikas. Katsotaan vaikka Caverion, ja siitä on tämän vuoden aikana kamppailtu yritysostotarjouskamppailuissa. Se on tuottanut hyvin. Myös Nordea on hyötynyt korkojen noususta, joskaan ihan viime aikoina enää Nordean tulosparannukset eivät ole merkittävästi kurssia kirittäneet, ja siihen toki on sitten myös loogisia perusteita, eli markkinoilla pelätään sitä, että nyt kun ensivaiheessa korkojen noususta korkokate parantaa pankin tulosta, kun se kasvaa, mutta tuleeko luottotappioita sitten häntänä perässä, kun aika kuluu, eli markkina on ehkä niin kuin arvostuskertoimia pankkisektorilla yleisesti ottanut alaspäin, jolloin tuloskasvu ei ole sitten välittynyt markkina-arvon nousuun, ja aika näyttää sitten, että onko markkina liian pessimistinen vai ei. Sitten jenkkiteknoista, Microsoft on pärjännyt hyvin pilvipalveluissa, on tekoälyssä mukana, se on tuottanut varsin hyvin, kun taas sitten Tesla, niin kuin Lepikkö mainitsi, niin osari oli pehmeä, ja ylipäätään Teslan hankkiminen salkkuun niin ajoittu varsin heikkoon kohtaan, eli just siihen hetkeen, kun korot lähti nousuun ja arvostuskertoimet tuli alaspäin. Huomioon arvosta myös Lepikön mainitsema Mandatum, mun salkussa on Sampoa, niin Mandatum on tullut uutena rivinä tänne, antaa sen toistaiseksi olla ja katsoo, mitä tapahtuu. Vielä kiinnittäisin huomiota koneeseen, joka myös on ollut melko pitkään salkussa. Koneen suurin markkina Kiina, niin siitä nyt ollaan jo uutisotsikoissakin nähty, että kiinteistösektorilla vaikeaa, talouden kasvu heikkoa ja ehkä geopoliittinen riskikin ylöspäin. Niin vaikka konetta on pidetty 2000-luvulla melko vakaana suorittajana ja ehkä niin kuin jopa tuloksentekokoneena, joka sitten melko kapeeseen ohjeistuksensa yleensä osuu, niin melko rumat lukemat hankintahinnasta, eli ehkä se pääpointti, että indeksit voi lyödä, vaikka tekee yksittäisiä huonojakin sijoituspäätöksiä, kunhan sitten kokonaisuudessa tekee keskimäärin enemmän oikeita. Voiko tänne odottaa jonkinnäköisiä muutoksia nyt tässä tulevina kuukausina, ostoja tai myyntejä? Mä sanoisin, että menee ensi vuoden alun puolelle, että katsellaan nyt tämä loppuvuosi näin, ja mä uskon, että ylipäätään nyt eletään marraskuun alkua, niin 2-3 viime päivää markkina on ollut euforian tunnelmissa, kun on tulkittu toisin kuin keskuspankkiirit ovat sanoneet, niin markkina on tulkinnut, että sekä Euroopassa että Jenkeissä olisi ohjauskorkojen nostot jo takana, kun varsinkaan sitten Yhdysvalloissa, eikä kyllä myöskään Euroopassa olla sanottu, että ne olisivat takana. Ehkä Euroopassa tässä lokakuun lopussa tuli pikemminkin viesti, että ohjauskorko on nyt sopivalla tasolla, mutta sitten Jenkeissä ehkä vieläkin maltillisemmin, että ei niin kuin puhettakaan siitä, että korkojen laskusta oltaisiin keskusteltu, mutta markkina näyttää nyt ainakin marraskuun alkupäivinä tulkinneen näin, että ensi vuonna olisi jo koronlaskujen ainakin maltillisten sellaisten aika, ja katsotaan nyt tällä höyryjunalla, että mihin tämä marras-joulukuu menee. Mutta sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin Martin, sä oot tosiaan indeksimiehenä päihittänyt muut indeksit. Onko tämä sun aktiivinen indeksin valinta sitten osoittautunut loistavaksi vai mitä tässä on oikeastaan käynyt? No just tässä ajan hetkessä niin ehkä noin voisi asian määritellä, mutta että tuossa nyt on ehkä jossain määrin nyt sitten tuossa mun indeksissä niin tällaista niin kuin megatrendin pientä aaltoa niin kuin, joka antaa tällaista niin kuin myötätuulta tekemiseen, ehkä se näkyy siinä, vaikea tässä niin kuin indeksisijoittajan hirveästi analysoida, että välillä se menee näin ja välillä se sitten menee toisinpäin, että ehkä just jos tällä sekunnilla katsottaisiin markkinaa, niin ehkä toi olisi jo toisinpäin, mutta että tällaisen pitkäjänteisen sijoittajan mieltä, niin nämä asiat ei ihan hirveästi paina. Sulla on aika paljon jenkkipainoa siellä, ja tästä päästäänkin aika näppärällä aasinsillalla tähän näihin 2 muuhun indeksiin, mitkä on jänniksiksi heitetty tähän taulukkoon, eli Helsingin pörssin indeksi ja sitten tuo SP500 tuolla Jenkeissä, niin ne on kehittyneet aika eri tavalla nyt tässä niin kuin, ainakin tuosta niin kuin keväästä lähtien, niin osaatko sä, Lepikko, sanoa, että mikä tässä oikeastaan on syynä sille, että minkä takia nämä on lähtenyt erkaantumaan nämä kehitykset näin paljon? Joo, pääsyy varmasti liittyy siihen, että mitä ne indeksit on sisäänsä syöneet, ja se näkee aika hyvin tuossa, että siinä vaiheessa, kun se tekoälyhype tai tekoälybuumi käynnistyi tuossa keväällä Jenkeissä, niin SP500-indeksinä onpas ylöspäin, samaan aikaan suomalaiset firmat jatko alaspäin.
Ja SP500kin pikkasen niin kuin kaunistaa sitä jenkkien kehitystä, että todellisesti, jos katsotaan jenkeissäkin laajemmin, niin mediaaniosake tai keskimääräinenkin osake on tänä vuonna laskenut huolimatta siitä, että nyt ollaan nähty viimeisen viikon aikana aika kova ralli tuolla jenkeissä, eli siellä ollaan noustu 5% tuosta viimeisimmästä pohjasta, ja Suomessakin ollaan noustu 6%. Mutta tosiaankin mediaaniosake on kehittynyt jenkeissä heikosti ja on itse asiassa vuoden alusta laskussa, mutta nämä suurimmat yhtiöt, ja nimenomaan vaan kourallinen niitä, niin kannattelee käytännössä koko indeksejä ja on nostanut ne tuotot tuonne SP500 kohdalla noin 10% tämän vuoden alusta. Että tässä aika hyvin näkee tässäkin graafissa, joka kuvaa 2 viime vuoden kehitystä, että kuinka ne kurssiliikkeet on ollut hyvin samanlaisia, kunnes sitten noin puoli vuotta sitten ne on lähtenyt täysin erkaantumaan toisistaan. Ja Traders Clubissakin puhuttiin tuossa viime viikolla, että Helsingin pörssi oli itse asiassa siinä vaiheessa maailman toisiksi huonoiten tuottanut pörssi, eli aika heikosti on mennyt meille. Mites Martin, kun sä oot ainakin sitä manailua, että Jenkeissä ei mene ihan hirveän hyvin ja dollarin vakaus ja kaikki tämä, niin ilmeisesti markkinat on kumminkin sitä mieltä, että Jenkkilä on kumminkin parempi sijoituskohde kuin Helsinki, niin osaatko sä sanoa jotain analyysiä, että minkä takia nämä indeksit näyttää tältä tällä hetkellä? Toi oli ihan hyvä huomio, että ehkä tässä on enemmänkin kyse siitä, että asiat ei ole niin kuin siis sillä tavalla kultaisia kummallakaan mantereella, mutta jos yksi pitäisi valita, niin jenkkilät, koska ne osaa tehdä tulosta, ne osaa uusiutua ja ne osaa pyyhkiä pöydät niin kuin vanhoista virheistään ja näin poispäin. Tämä näkyy myöskin, jos vertailee euroalueen listattujen yhtiöiden arvoa suhteessa euroalueen BKT, eli puhutaan tästä Buffett-indikaattorista, niin Euroopassa niin tämä on 75%. Siis alittaa sen 100, joka on niin kuin periaatteessa jonkunnäköinen default-taso, kun se yhtä lailla Yhdysvalloissa sitten on 170. Ja se, että se on näin, niin okei, jotkut voi tulkita se niin päin, että okei, no sehän tarkoittaa sitä, että nyt kannattaa myydä Jenkkilää ja ostaa Eurooppaa. Mä ehkä olisin sitten kuitenkin niin kuin aika varauksellinen tällaiselle tulkinnalle, koska tämä asiahan on tällä tavalla ihan sen takia, että markkinat ei oikein luota euroalueeseen, euroalueen tehokkuuteen, euroalueen yrityksiin sun muihin. Ja yhtä lailla niin Yhdysvalloissa nyt sitten niin kun, tällä hetkellä niin on käytännössä kaikki nämä niin kun, kuumimman alan isoimmat yhtiöt edustettuina, että joka niin kun tavallaan alleviivaa tätä asiaa, että markkinoilla luottamus jenkkeihin on ihan eri sfääreissä kuin esimerkiksi mitä markkinoiden luottamus euroalueeseen on. No mites Oksaharju, kun sä ehkä tiirailet tätä Helsingin pörssiä vähän tarkemmin, niin jos otetaan tavallaan suurennuslasin alle nyt se nimenomaan, niin minkä takia tämä Helsingin pörssi on nyt ollut näin surullinen viimeiset puoli vuotta? No joo, tässä me nähdään, että keväällä jenkkimarkkinan ja Helsingin pörssin kehityskaaret erkaantuivat, ja siinä on aika loogisia perusteita, eli siinä missä tekoälybuumi ja ylipäätään tämmöinen digitalisoituminen lähti kiihtymään entisestään Jenkeissä, moni yhtiö pystyi jotakuinkin myymään niin paljon kuin ehtivät valmistaa ja toimittaa, niin meillä huhti-toukokuussa kaikki 3 Helsingin pörssin suurta metsäsektorin yhtiötä, eli Metsäboard, Stora Enso ja UPM, antoivat negatiivisen tulosvaroituksen. Jo mainittu Kone on kärsinyt koko tämän vuoden Kiinan markkinan hidastumisesta. Nokia on antanut negatiivisen tulosvaroituksen. Että tässä on varsin suurella painolla Helsingin indeksissä olevia yhtiöitä, joilla liiketoiminnan kehitys on mennyt tuosta keväästä lähtien täysin eri suuntaan kuin kärkifirmoilla Jenkeissä. Mutta pääpointti on se, että yhtiökohtaiset erot on erkaantunut merkittävästi nimenomaan indeksin parhailla yhtiöillä. Se mediaaniyhtiö, niin kuin Lepikkö sanoi, niin ei se jenkkipörssissä se keskivertofirma ole paljon paremmin mennyt kuin Helsingissä, mutta pörssin terävin kärki, niin ne on mennyt viimeiset reilu puoli vuotta ihan eri suuntiin. Eli ei kumminkaan ihan perusteetta tämä tämmöinen hajaantuminen on tapahtunut. Osaatko sä, Lepikkö, sanoa, että millainen tämä tämänhetkinen tuloskausi, mikä nyt ihan viimeisiä vetelee vielä tässä tällä hetkellä, kun kuvaillaan, niin onko se Jenkkilässä ollut odotuksia parempi, huonompi tai kutakuinkin se, mitä odotettiin? No Jenkeissä tapaa olemaan ne odotukset aika matalalla silloin, kun tullaan tuloskauteen, ja ne yleensä ylitetään aika reilusti. Eli tälläkin tuloskaudella melkein 80% yrityksistä on ylittänyt ne tulosennusteet, mitä ennen tuloskautta
oli asetettu, mutta kurssireaktiot itse asiassa on ollut negatiivisia, että ei ole ollut merkitystä, että onko ollut positiivinen yllätys vai negatiivinen yllätys, niin keskimäärin kurssit on silti laskeneet sen tulosraportin jälkeen, että se pikkasen kuvaa tunnelmia tuolla markkinoilla. Ja jos katsotaan ihan noita tuloksia, niin itse asiassa Jenkkien tuloskuoppahan ajoittui tuonne vuodenvaihteeseen 22-23, eli sieltä ollaan noustu jo useamman kvartaalin ajan, kun katsotaan kvartaalista toiseen tuloskasvua, niin se tuloskuoppa näyttäisi jääneen taaksepäin, ja nyt ollaan jo oikeastaan matkalla kohti niitä uusia huipputuloksia. Et nyt jos nämä neloskvartaalin tulosennusteet pitää paikkaansa, ja neloskvartaalille tosiaankin odotetaan niin kuin kovia tuloksia, niin silloin päästään melkein sinne aikaisempaan huippuun, ennätystuloksiin, mikä kvartaalitasolla ollaan ikinä raportoitu, mitkä oli muistaakseni silloin vuoden 2021 neloskvartaalilla. Eli tosiaankin tämä tuloskuoppa ollaan pikkuhiljaa syöty umpeen, ja itse asiassa nyt jos tämä neloskvartaali on niin vahva kun se nyt oletetaan olevan, niin ihan pikkasen raportoidaan ennätystulokset jopa tänä vuonna verrattuna noihin aikaisempiin vuosiin. Ja jos katsoo seuraavaa palkkia tuossa, eli ensi vuoden tuloskehitystä, niin sinne odotetaan sitten jo noin 10% tulosparannusta suhteessa tähän, eli niin kuin siirryttäisiin tekemään selkeästi ennätystuloksia vuonna 2024 tuolla Jenkeissä, mikä avaisi kyllä oven sille, että osakemarkkinat ennemminkin nousee vuonna 2024. Ja siinä on myös hyvä ottaa huomioon se, että kun mietitään vuoden 2024 kehitystä osakemarkkinoilla, niin osakemarkkina alkaa miettimään silloin jo oikeastaan sitä vuotta 2025. Eli nyt jos tuntuu siltä, että taloudessa menee huonosti, niin ehkä ne paremmat ajat alkaa näkymään siellä horisontissa viimeistäänkin vuodelle 2025 täällä Suomessakin, mikä voisi niin kuin taas niin kuin nostaa osakkeita tässä vuonna 2024. Sulla kun Martin on yleensä ainakin tällä Titanessa ollut se vähän negatiivisempi näkemys markkinasta, niin yllättääkö tämä, että Jenkeissäkin odotetaan kumminkin näin kovia tuloksia? No ehkä jossain määrin kyllä, mutta ehkä se suurin niin kuin, huoli tuosta tilanteesta on, niin kuin, liittyy siihen, että tavallaan niin kuin, jos miettii sitä, että millä tasolla osakemarkkinat oli silloin, kun korko oli 0 ja missä ne on nyt, kun korko on 5 Jenkkilässä, niin ne on niin kuin periaatteessa hehtaarilukemaltaan samoilla tasoilla. En tiedä sitten, että selittyykö se miltä osin nyt sitten tulosten paranemisilla niin kuin vuodesta silloin, kun korot oli 0 ja versus nyt, mutta vähän tuntuu siltä, että se korko ei näy näissä niin kuin osakearvostuksissa ihan täysmääräisenä, ja se perustelu sille, miksi se voisi olla näin, niin on sitten se, että lähdetään siitä, että korko lähtee laskemaan tuossa nyt inflaation mukana. Inflaatio on ihan selkeästi niin kuin Euroopassa ja Yhdysvalloissa, nousi pystyseinään ja tulee alas yhtä rajusti nyt sitten, kun nämä määrälliset kiristämiset keskuspankkien toimesta alkaa niin kuin puremaan. Ja mä ehkä näkisin, että tuossa on niin kuin tietynlainen tällainen katalyytti tai sanotaanko kipinä sille voisi olla, että jos korko ei sittenkään lähde laskemaan. Että tässä niin kuin tavallaan tällä hetkellä katsotaan näiden osakkeiden arvostustasoa siltä kantilta, että se korko lähtee laskemaan. Että se on niin kuin se venaus. Että tänne vuosi tai 2, niin sitten se on niin kuin ollaan siellä takaisin jossain niin kuin nollan lähettyvillä tai kuitenkin jossain siellä hehtaarilukemalla, ja nyt sitten jos ei enää käy, niin se voisi ehkä olla sellainen, joka puhaltaa ilmat pihalle tuosta asiasta, mutta nähtäväksi jää. Siis markkinathan ovat olleet tällaisen keskuspankkidouppaamisen, määrällisen elvytyksen niin kuin douppaamisen johdosta niin kuin lähestulkoon niin kuin voittamattomat. Et ei ole sellaista niin pahaa uutista ei löydy, että se olisi niin kuin vaikuttanut oikeastaan yhtään mihinkään, vaan siis vuodesta finanssikriisi 14 vuotta eteenpäin, niin käytännössä noustiin ihan tasasta tappavaa tahtia. Vähän koronapumpseja käytiin ottamassa, jolloin sitten keskuspankki paino tallaa pohjaa uudestaan ja kansalliset elvytyspaketitkin vielä päälle, että rahaa nyt varmasti riitti joka suuntaan. Ja näistä hehtaarilukemista, minkä näköisiä niin kuin kaasutuksia nämä keskuspankkien tekeleet ovat olleet, niin tälläkin hetkellä, kun Euroopan keskuspankki on vähentänyt, siis harrastanut tätä määrällistä kiristämistä, niin keskuspankin tase, eli se määrä, mitä Euroopan keskuspankki on ostanut akuankkarahalla eurovaltioiden
bondeja taseeseensa, niin se vastaa 75% koko euroalueen osakemarkkina-arvosta. Eli se on niin kuin Euroopassa aivan niin kuin siis jäätävän kokoinen se EKPn tase. Jos sitä sitten taas vertaa Yhdysvaltoihin, niin se saman prosenttiluku on vain 17, joka taas johtuu siitä, että osakemarkkinat on korkealle arvostettuja ja kun tuottoa ei tosiaan niin kuin oikein taho löytyy mistään muualta niin kuin edes nytkään, kun korko on niin kuin, korkotaso on selkeästi positiivinen, niin osakemarkkinoilta niin sitten jenkkilät on tällaisissa arvostustasoissa. Mutta tässä niin kuin mä mainitsin tuossa aikaisemmin, niin tässä niin kuin tavallaan se, että osakkeiden arvostuksessa ei mun mielestä heijastu 5% diskonttokorko, ja yhtä lailla ei myöskään se, että jos korkotaso jää niin kuin kohtalaisille normaaleille tasoille, niin sijoitus näihin korkoihin on niin kuin ihan varteenotettava suhteessa monen osakkeeseen. Ja tämä tavallaan on tällainen markkinoiden kaksijakoisuuden tämä toinen laita, että jos Lepikö edustaa tätä tavallaan positiivista näkökulmaa, niin jos mun pitää sitten edustaa tätä pessimististä näkökulmaa tai tällaista kriittistä näkökulmaa, niin se perustuu varmaan se logiikkaan suunnilleen näihin kahteen. Kyllä markkina nyt hinnoittelee varmaan osakkeita semmoisessa korkomaailmassa, jossa 5% korko ei tosiaan jää olemaan, vaan pudotaan jonnekin 3-4%. Ihan samoin silloin, kun korot oli nollassa tai viitekorot ja osa valtionlainakoroista miinuksella, niin osakkeethan olisi saanut lähes rajattoman arvon, jos markkina olisi hinnoitellut ikuisuuteen sillä korkotasolla. Ehkä ne hinnoiteltiin silloin 1% korkotasolla, että jossain tämän viimeisen parin vuoden korkovaihteluvälin keskivaiheella menee se, millä osakkeet nyt hinnoitellaan. Mun mielestä tässä kalvossa, että onko ennätystulokset taas ensi vuonna, varsinkin Jenkeissä, niin olennaista on kiinnittää huomiota siihen, että kyse on osakekohtaisista tuloksista. Siinä, missä suomalaiset firmat yleensä jakaa voittoa puhtaasti käteisosinkoina rahana tilille, niin Jenkeissä osingonmaksupolitiikkaa tai voitonjakopolitiikka sisältää merkittävän määrän omien osakkeiden takaisinostoja keskivertofirmassa. Eli jos leikitään ihan yksinkertaisilla luvuilla, niin jos firma ostaa 5% osakekannastaan takaisin vuodessa, niin seuraavana vuonna riittää 5% tuloskasvu, jotta 10% nousee tämä osakekohtainen tulos, kun se 5% on mitätöity niistä pois ostetuista. No siitä huolimatta, niin kyllähän Jenkeissä talouskasvu niin se, ja työllisyystilanne, yksityinen kulutus, niin se on yllättävän sitkeästi pysynyt hyvällä tasolla niin kuin makrotilanteesta huolimatta, ja siellä talous varmaankin kasvaa, ja siellä suuret firmat tekoälyn harjalla menee ylöspäin. Nyt kolmoskvartaalin tuloskausi on Helsingissä jälkipuoliskolla. Nauhoitushetkellä noin 90 firmaa Suomessa on raportoinut heinä-syyskuun tuloksensa, keskimäärin noin 15% tulospudotus viime vuoden vastaavasta ajankohdasta. Esimerkkinä nyt metsäsektori, siellä on 10% pudotuksia, Stora Enso lähes nollasi tuloksensa, kun taas pankkisektorilla lähestulkoon jokainen toimija 10% tulosparannuksia vuotta aiemmasta, eli meillä on tosi iso vaihteluväli siinä, että miten firmojen tulokset kehittyy, ja tähän keskiverto miinus 15% tuloslaskuun, niin harva firma yksittäin juuri siihen osuu, vaan se yleensä se vaihteluväli on sitten 10 prosenttiyksikköjä suuntaan tai toiseen. En usko siihen, että ensi vuonna Helsingin pörssissä yhtiöt tekevät kumulatiivisesti ennätystulospotit. Ehkä se on enemmän Jenkeissä, ja Jenkeissä sitten osakekohtaista tulosta niin kuin kohden, niin se on vielä todennäköisempää, koska siellä omia osakkeita ostetaan takaisin ja mitätöidään huomattavasti enemmän kuin Suomessa. Ja ehkä tässä pieni vinkki sitten pörssiyhtiöiden päättäjille ja suuromistajille, että nyt kun Helsingin markkina ihan viime päivien noususta huolimatta on käytännössä noin 6 vuoden takaisella tasollaan, niin voisiko olla järkevää miettiä, että omia osakkeita ostettaisiin takaisin ja mitätöitäisiin, varsinkin jos oman yhtiön tai omistamansa yhtiön markkina-arvo olisi sitten näkemyksen mukaan alle sen pitkän aikavälin fundamenttipohjaisen arvon. Tämä tulee olla nyt tämän vuoden viimeinen Titaani-jakso, ja nähdään sitten taas ensi vuoden puolella uudestaan, niin hyvä suunnata katseita vähän vuoteen 2024. Totta kai siellä niin on presidentinvaalit 2024, varmaan sitten Trump ja Biden taistelee siitä, että kumpi pääsee sinne isolle paltajakkaralle kököttämään, niin onko jotain muita tämmöisiä isoja teemoja ensi vuodelle? Mitäs sanoo Martin?
No oikeastaan 3 asiaa niin kuin mun mielestä on se, mikä tulee vaikuttamaan ensi vuonna. Ja yksi on niin kuin tosiaan se, että me saadaan vahvistusta sille, että se korkotaso, josta mä mainitsin tuossa aikaisemmin, niin se tosiaankin lähtee laskemaan. Et jos ei sitä tapahdu syystä tai toisesta, niin se on niin kuin huono juttu. Sitten se jenkkileiden poikkeuksellinen budjettivaje, mä en tiedä minä vuonna se kupla puhkeaa, jos se puhkeaa ikinä, mutta että Martti Hetemäen niin kuin 3 vuotta vanhan Rahapodin jakson pohjalta, niin näyttää siltä, että tämä ei ole nyt ihan enää niin kuin tällainen business as usual tämä budjettivaje, että se on niin kuin, jenkkileiden velkaantuneisuus on niin kuin tuplaantunut muutamassa vuodessa ja se on niin kuin aika hälyttävää ja varsinkin siinä niin kuin backdropissa, että taalan rooli maailmanvaluuttana on vähän alettu kyseenalaistamaan. Olkoonkin, että nämä geopoliittiset tilanteet, mitä nyt tässä viime aikana ollaan nähty, niin tuo varmastikin vahvistaa tai hyödyntää Yhdysvaltoja. Ja niin kuin sanottu, niin tämä geopolitiikka on tällainen ruututynnyri, että vaikka nyt osakemarkkinat on kaikki voipia olleet viimeisen 14 vuotta, niin nyt kun tosiaan keskuspankit ovat siirtynyt tällaisesta niin kuin elvytyksestä niin kuin kiristämiseen ja iso liuta rahaa on imeytymässä pois markkinoilta, niin tämä niin kuin jonkunasteinen geopoliittinen eskalaatio tästä vielä eteenpäin, niin vaikka näyttää siltä ja on näyttänyt siltä, että mikään ei markkinoita heilauta, niin sanotaan nyt näin, että jos Kiina hyökkää Taiwaniin, niin se voisi olla sitten tällainen niin kuin, tapahtuma, mihin sitten markkinat jopa reagoisi, ja varsinkin kun huomioi sen, että keskuspankit on tosiaan imemässä pois sitä määrällistä elvytysrahaa sieltä markkinoilta, joka on siis niin kuin, suuruusluokkaa 70% euroalueen osakkeista ja 17% jenkkien osakemarkkina-arvosta. Nämä niin kuin 3 mä näkisin, että on tällaisia potentiaalisia vuoden 2024 katalyyttejä. Mites Lepikkö, onko sä edelleen kovin härkäinen ensi vuoden suhteen? Muistaakseni jossain Traders Clubin jaksossa niin uumoilit, että tuossa maaliskuussa tehtäisiin jonkinnäköinen pohja ja siitä sitten jatkettaisiin taas niin sanotusti ikuista nousua, niin onko se näkemys edelleen sama vai onko se muuttunut nyt tässä kuukausien aikana? Se mun päänäkemys, mitä pikkasen muutin tuossa alkusyksystä oikeastaan oli se, että aloin odottamaan isompaa korjausliikettä markkinoilla. Silloin piirrettiin graafeille semmoinen 13,5% korjausliike. Nythän me saatiin sieltä heinäkuun lopulta jo pikkasen yli 10% korjausliike, eli aika lähelle sitä, mitä olin hahmotellut. Mä olin ajatellut, että se kestäisi pidempään, jatkuisi tuonne ensi vuoden puolelle tämmöinen niin kuin hidas korjaus ja valuminen alaspäin, josta se niin kuin varsinainen liike ylöspäin sitten lähti sen ensi vuoden puolella. Eli niin kuin päänäkemys on se, että ensi vuonna SP500 nousee uusiin kaikkien aikojen huippuihin, mutta tässä niin kuin seuraavan niin kuin vielä 4-5 kuukauden aikana saatetaan nähdä jonkunlaista korjausliikettä alaspäin. Kysymys nyt niin kuin on, että mennäänkö vielä alemmaksi kuin missä käytiin tuossa noin viikko sitten, vai miten tämä markkina menee tässä seuraavien kuukausien aikana, mutta niin kuin, oikeastaan haetaan niin kuin sitä paikkaa, että missä kohtaa hypätään sisään, jotta päästään hyötymään siitä, kun se markkina menisi sinne uusiin huippuihin vuonna 2024 vielä. Ja Jenkeissähän SP500 kävi noin 3% päässä niistä kaikkien aikojen huipuista, että siinä mielessä siellä lähellä käytiin jo, eli se ei myöskään niin kuin, tämän vuoden aikana ollut kovin kaukana se, että oltaisiin menty niihin uusiin huippuihin. Ja vaikka esimerkiksi niin kuin Saksassa DAX ja monet muut Euroopan indeksit meni uusiin kaikkien aikojen huippuihin, huolimatta niin kuin taloustilanteesta ja huolimatta kaikista sodista ja riskeistä ja muista, niin osakemarkkinat ja yritykset on aika resilienttejä, niin kuin ollaan nähty tässä viime vuosien aikana, että kurssit voi mennä ylöspäin huolimatta kaikista tämmöistä niin kuin haasteista. Et jos tuntuu siltä, että taloudessa menee heikosti, ja se varmaan niin kuin ylikorostuneesti vielä näkyy tällä hetkellä Suomessa, jonka taloudella menee monta muuta maata heikommin. Että jos vaikka katsotaan tuonne Jenkkeihin, niin siellähän talous
kiihdytti niin kuin tosi kovaan kasvuun tuossa kolmoskvartaalilla esimerkiksi, ja se työmarkkina ei näytä vieläkään niin kuin hidastumisen merkkejä. Okei, tänään perjantaina 3.11. saadaan uusimmat työpaikkaluvut, niin nähdään vielä, että mikä se viimeisin tilanne on tuolla Jenkeissä, mutta se niin kuin normalisoituminen, mikä sieltä niin kuin ylikuumasta markkinasta oli tapahtumassa, niin näyttää siltä, että se voi jopa tasoittua tuohon normalisoitumisen tasolle, eikä se lähde niin kuin dippaamaan sinne niin kuin taantuman puolelle. Mielenkiintoista dataa tässä seuraavien kuukausien aikana saadaan, ja se varmaan toi kolmoskvartaalin kova kiihdytys hidastuu tässä neloskvartaalilla, kun on erilaisia tekijöitä, tuolla on ollut isoja lakkoja Jenkeissä, jotka vähentää bruttokansantuotetta. Noi opintolainojen korkojen takaisinmaksu alkaa nyt uudestaan monen vuoden tauon jälkeen, ja sieltä tulee tämmöisiä erilaisia tekijöitä, jotka hieman vähentää varmaan yksityistä kulutusta ja hidastaa sitä kautta taloutta, mutta siltikin toi jenkkimarkkina ja jenkkikuluttaja on näyttänyt olevan niin vahva, että mikään ei tunnu sitä taloutta vetämään sinne taantumaan, vaan ollaan nähty tämmöinen niin kuin juokseva tai rullaava taantuma, että välillä on tuntunut siltä ja näyttänyt siltä datan perusteella, että jotkut sektorit on käynyt siellä niin kuin taantuman puolella tai niin kuin ainakin hieman supistunut, ja aina joku sektori on kuitenkin jaksanut vetää ylöspäin. Ja nyt kun ikään kuin kohta ehkä ollaan käynyt tämmöinen sykli läpi, missä ne kaikki sektorit on hieman hidastunut tai jopa käynyt siellä supistumisen puolella, niin se voi olla, että se seuraava kiihdytys onkin sitten, että suurin osa sektoreista menee ylöspäin, mikä mahdollistaisi sen, että talouskasvu jatkuu vahvana ja yrityksen tulokset menee kaikki aika huippuun, ja sitä kautta myös osakemarkkina seuraa perässä. No miten sitten Oksahauru vielä viimeisenä kommentoijana tähän? Nyt me ollaan saatu aika lailla kahdesta eri päädystä vähän niin kuin härkästä ja karhusta näkemystä. Toki olihan Lepikölläkin tuossa noita karhupointteja, mutta silti hän uskoo niin kuin osakemarkkinoiden nousuun ensi vuoden puolella, niin onko sä edelleen, tai onko sä tässä niin kuin välimaastossa näiden kahden kanssa vai onko sä jommalle kummalle puolelle kääntyneet? Ollaanko me esimerkiksi vaikka Helsingin pörssissä nähty nyt sitten pohjat jo tämän vuoden aikana, vai vieläkö käydään kuopaseen vähän alempaa ja otetaan oikein kunnolla ilmat pihalla? No mä yritän muistaa vastata tähän kysymykseen, mutta pakko tarttua tähän Lepikön näkemykseen, että Jenkeissä S&P 500-yhtiöt voisi tehdä ensi vuonna uudet ennätystulokset ja S&P 500-indeksi voisi nousta kaikkien aikojen huippuihin, niin jos mennään yhtään korkeammalle tarkastelutasanteelle, niin kyllähän näillä skenaarioilla, mitä me nähdään ensi vuodelle, niin varallisuuserot tulee länsimaisissa yhteiskunnissa räjähtämään. Me ollaan 2,5 vuotta nähty vähitellen inflaation kiihtyminen, vajat pari vuotta korkojen nousu, mikä näkyy etenkin asuntovelallisilla. No tosiasiassa Jenkeissähän inflaatio huippukuukausitasolla tapahtui melkein 1,5 vuotta sitten euroalueella noin vuosi sitten, että inflaatio on jo tullut alaspäin, mutta jos me tämä 2,5 vuotta katsotaan vaikka Suomessa kuluttajahintaindeksin pistelukua, niin yleinen hintataso on noussut noin 20%. Vaikka se inflaatio nyt laantuisi siihen keskuspankin tavoittelemaan noin 2% tasoa, niin se ei tarkoita, että vanhat hinnat palaa, vaan 20% rahan arvo on heikentynyt. Siinä, missä pörssiyhtiöt vähintään inflaation verran ovat nostaneet omia tuotteidensa ja palveluidensa hintoja. Eihän Suomessa palkkakehitys ole ollut tätä plus 20% reiluun 2 vuoteen, vaan täällä on pysyvästi keskivertokansalaisen elintaso ja ostovoima pienentynyt, joskin tällä hetkellä palkankorotukset on parempia kuin viime vuonna. Sitten taas tämä korkopuoli, jos miettii asuntovelallista, se voi olla kuukausittainen maksuerä, korko plus lainanlyhennys, niin se on tuplaantunut reilussa vuodessa. Me nähdään pörssiyhtiöillä, niin varsinkin teollisuudessa, jossa asiakkaat on velkavetoisia investointeja tekeviä, kun ne on jäissä, työttömyys tulee kasvamaan. Nyt me on nähty viime päivinä ja viikkoina erilaisia YT-lomautusuutisia. Ja samaan aikaan Suomen valtio niin joutuu maksamaan miljardin luokassa kasvavia korkokuluja, niin nämäkin leikkaukset, mistä nyt on niin kuin kipeästi mediassa uutisoitu, niin nämä ei välttämättä riitä maksamaan edes kasvaneita korkokuluja, puhumattakaan sitten, että velkaantuminen taittuisi. Eli kun se keskiverto ihminen, kun inflaatio on ylittänyt palkankorotukset, julkinen sektori leikkaa maksaakseen korkokuluja, asuminen kallistuu, kaikkinensa ruoka kallistuu, niin me tavallaan nyt puhutaan siitä, että ensi vuonna ne, jotka omistaa tuottavaa liiketoimintaa, niin tekee kaikkien aikojen huiput, kaikkien aikojen osingot, kaikkien aikojen huiput indekseihin, niin tämä tulee niin kuin näillä skenaarioilla niin todella kahtiajakoiseen tilanteeseen, ja tämä sitten osaltaan liittyy kalvolla olevaan geopolitiikkaan. Me ollaan puhuttu paljon Venäjästä ja Venäjän hyökkäyssodasta Ukrainaan, Taiwanin tilanteesta. No, viime Titanin jakson jälkeen Israelin ympärillä tilanne on kiihtynyt. Jenkkien presidentin vaalit ihan varmasti tulee vaikuttamaan jo galluppien tasolla markkinaan. Mun mielestä kaikkein tärkeintä on se, että nyt kun maailman
BKT:llä mitattuna toiseksi suurin talousalue Kiina on selvästi hiipumassa kasvultaan, niin Jenkeissä ei saa tulla minkäänlaista valtionvelkahikkaa eikä taloushikkaa, koska se on maailman suurin kansantalous. Eli se on niin kuin ensi vuoden teema, että Jenkkien pitää tämmöinen soft landing tehdä keskuspankkipolitiikan muutoksessa, vaalit pitää mennä hyvin ja työllisyyden pitää pysyä ylhäällä, mutta ehkä siinä, missä tavallaan klassinen sanonta on se, että osakkeet ovat inflaatiosuoja. Toki se, että Helsingin pörssin indeksiä omistavalle, niin se ei tunnu siltä tällä hetkellä, mutta sanotaan, että tuottavia liiketoimintoja globaalisti omistavalle, niin näyttääpi siltä, että se on inflaatiosuoja, jos ensi vuoden perusskenaario toteutuu. Ja mä haluaisin ehkä lisätä tuohon, että täytyy niin kuin olla tosi tarkkana siitä, että mistä puhutaan. Että jos me puhutaan osakemarkkinoista yleensä, niin se tarkoittaa sitä, että me puhutaan 67%, 67%, 2/3 siitä on niin kuin periaatteessa, mitä Jenkkeilässä menee. Suomessa menee huonosti, suomalaisessa arjessa menee huonosti. Ja tavallaan tämä niin kuin tämä täytyy niin kuin pitää kirkkana mielessä, että mistä me tässä nyt oikeasti puhutaan. Ja me kun tästä puhutaan, niin tyypillisesti me koko ajan ollaan siellä jenkkipäädyssä ja globaalissa markkinataloudessa ehkä niin kuin henkisesti, mutta niin kuin tosiaan suomalaisessa arjessa ei ole montaa niin kuin ilonaihetta tällä hetkellä. Mites onko se, Harju, se kysymys sitten Helsingin pörssistä, onko se sitä mieltä, että nähdään vielä alempia pohjia tästä vai mitä nyt yritykset on viestineet tässä tuloskauden aikana, että onko vuosi 2024 vielä huonompi kuin tämä vuosi? No aika vähän yhtiöt on ensi vuotta vielä maalaillut, että enemmänkin epävarmuustekijöitä listanneet. No, kuten sanoin tässä jaksossa aiemmin, Helsingin pörssi on tänä syksynä vajonnut noin 6 vuoden takaiselle 2017 vuoden syksyn tasolle. Ihan viime päivien nousu on tuonut sen 5% ylöspäin, mutta ei se ole mitenkään kirkossa kuulutettu, etteikö vielä käytäisi alempaa ruopaisemassa. Mun mielestä keskuspankkipolitiikka, EKPkaan ei ole luvannut, että korot eivät enää nouse, vaan pikemminkin todennut noin viikko sitten, että ne on nyt toistaiseksi sopivalla tasolla keskuspankin mielestä. Kyllä mä sanon, että Helsinki, niin kurssikehitykseen ei vaikuta niinkään geopolitiikka, sisäpolitiikka eikä NATO, jossa nyt ollaan. Kyllä se on enemmän talouden niin kuin todelliset fundamentit. Jos ja kun hyvässäkin skenaariossa Suomen BKT kasvaa prosentin per vuosi tästä eteenpäin lähivuodet ja valtio joutuu säästökuurille, kotitaloudet joutuu säästökuurille, niin vaikka suomalaiset pörssifirmat toimiikin globaalisti lähtökohtana ja Suomen markkina ei ole monellekaan edes suurimpia markkinoita, niin kyllä se näkymä on monella muulla markkinalla paljon valoisampi kuin Suomessa, ja vaikka historia ei ole tae tulevasta, me ollaan tänä vuonna jo nähty, että 10 prosenttiyksiköitä parempia tuottoja niin Euroopassa tai eurooppalaisilla markkinoilla verrattuna Helsinkiin, puhumattakaan Jenkeistä ja erityisesti Jenkkien teknologiasektorista. Olkoonkin, että Jenkkien teknologiasektori oli taas viime vuonna varsin heikko, kun korot nousivat ja arvostuskertoimet tulivat alaspäin. Ehkä tässä kun hyväosaisia juttuja jutellaan, niin se oman ajattelun pääpointti on se, että suomalainen sijoittaja, niin älä hyvänen aika jää pelkästään kotimarkkinoille, vaan maantieteellistä hajautusta, toimialakohtaista hajautusta, ajallista hajautusta, että se kaupankäynti on muillekin markkinoille nykypäivänä ja on ollut jo pitkään ihan teknisesti yhtä helppoa kuin tännekin, että tähän kysymykseen nyt se vastaus, niin ihan 50-60 mennäänkö vielä uusiin pohjiin vai ei, ehkä pääpointtina, niin jompikumpi pitää tapahtua, korkojen laskun täytyy toteutua tai tuloskasvun tulee piristyä, jotta Helsingin pörssi tästä merkittävästi piristyisi, ja ehkä enemmän mä näistä kahdesta uskon korkojen laskuun kuin talouskasvun piristymiseen. Eli jos tästä nyt kaikkien 3 kommentteja tiivistää yhteen pakettiin, niin ilmeisesti 2024 vuoteenkin kannattaa jonkinnäköisessä suojapuvussa lähteä liikkeelle, että sitten mieluummin varautuu niihin positiivisiin yllätyksiin kuin sitten, että jos kerran kaikennäköisiä uhkakuvia on ilmassa, niin mitä vaan voi tapahtua. Taas täytyy hyvä muistaa, että pitkäjänteisen säästäjän ei kannata tästäkään jaksosta välittää, että antaa mennä vaan. Sieltä se tuli, kiitos Martti. Hyvä. Tässä on taas lätisty jonkun aikaa tällä kokoonpanolla ja varmaan sitten taas tuossa ensi alkuvuodesta niin palataan näille istuimille ja keskustellaan markkinakäänteet taas pakettiin ja muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, koska kaiken näköistä hyvää sisältöä tulee tätä meidän kanavalta ja jos ei kellään muulla enää ole mitään sanottavaa, niin mä toivotan oikein hyvää loppuvuotta, joulua ja uutta vuotta ja mitä kaikkea tapahtumia tässä nyt enää onkaan loppuvuoden aikana. Morjens! Morjens. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita.
Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.